Anteeksi, mä oon myöhässä. Mun bussi ei tullut. No ei se mitään, kato, sattuhan näitä. Hei, ole hyvä, istu alas. Kiitos. Haluatko se vettä? Joo, kyllä voin ottaa. Kiitos. Anteeksi. Mä unohdin ottaa äänettömällä. Vastaa vaan, jos on tärkeä. Ei oo tärkeä. Anteeksi. Joo, ei haittaa. Jatketaan vaan. Paljonko tää maksaa? Eikö siis, paljonko tästä saa palkkaa? Hyvä, että kysyit. Palkka on tärkeä asia. Katsotaan sitä tässä haastattelun loppuvaiheessa sitten. Okei, kuulostaa hyvältä. Mua kiinnostaisi tietää, että miksi sä lähdit sun edellisestä työpaikasta. No mun pomo oli tai siis meillä oli vähän eri näkemyksiä asioista. Ymmärrän, että ympäristöiden kemiat voi olla vähän haastavia. No mutta mikä sua kiinnostaa meidän yrityksessä? No mun kaveri suositteli ja mä kuulin, että saa tehdä etätöitä, kun mä matkustan paljon. No etätöihin me suhtaudutaan joustavasti, riippuen toki vähän työnkuvasta, että yleensä 1-2 kertaa viikossa on mahdollista. No, ehkä toi käy. No niin, jos ei sulla ollut mitään kysyttävää, niin me palataan sulle myöhemmin. Kiitos. Ei oo kysymyksiä. Työhaastattelussa pienet mokat eivät haittaa. Mutta mitä sinä olet mieltä? Oliko näistä jokin red flag?